No niin, tervehdys taitaa kuuluakin jopa. Kiitoksia hirmu paljon tilaisuudesta, saa tulla tästä omasta urasta ja yrityksestä kertomaan. Se on aina lohduttava, että joku jaksaa sitä kuunnellakin. Ja kiitoksia kutsusta sinne ja lähdetään pitemmittä puheettani esittelemään itseäni ja yrityksiäni. Ja sanottu, mä sanoinkin, että mä oon tämmöinen elämäntapayrittäjä, mulla on yrityksiä on jonkun verran takana. Siellä on niitä kultakaivoksia ja sitten siellä on myöskin niitä, joista ollaan opiksi otettu. Eli yhtään epäonnistumistahan meillä ei tietenkään kenelläkään ole, vaan ne on aina oppia, mitä ollaan otettu. Ja jotkut on sitten ollut vähän karvaampia. Mä oon tosiaan kohta 38-vuotias täältä marraskuussa. Ja mulla on takana nyt sitten 11 vuotta yrittäjyyttä. Mä valmistuin ammattikorkeakoulusta 2011. Sanotaanko toukokuun paikkeilla muistaakseni, ja samaan aikaan aloittelin sitten töitä siinä, eli mä sain viimeisenä vuonna opiskelumenestyksen ansiosta niin stipendin, ja olin siinä mielessä onnellisessa asemassa, musta jopa tapeltiinkin sitten vähän se, että ei tarvinnut niin sanotusti sitä pitkää kaavaa noudattaa töihin pääsemisestä, vaan mä hyppäsin sitten suoraan tuonne Lehmossa sijaitsevaan Fodescon palvelukseen ennen kuin kerkisin valmistua, ja siellä näpyttelin sitten opinnäytetyöni valmiiksi, ja siirryin sitten vientimyyjän hommiin. Mulla on tosiaan tämmöinen aikataulu tässä tehtykin, että mä hienosti laittelin kaikki, mitä mä oon tässä elämäni aikana saavuttanut. Ja kyllä ne näköjään yhdelle sivulle kuitenkin mahtuu. Eli mä oon siinä mielessä harvinainen kattaus, että valmistuin 2004 vuonna ammattikoulusta ja samaan aikaan lukiosta. Ja mä olin Suomen viidenneksi muistaakseni joukossa siinä, joka tästä kyseisestä tutkinnosta niin sanotusti valmisteli. Se oli melko uusi siihen aikaan ja vähän omituinenkin ehkä. Ja siihen aikaan mietittiin, että mä halusin ravintola-alalle töihin. Ja mä teinkin aika paljon ravintola-alan hommia. Mä toimin järjestyksen valvojana ja tarjoilijana ja kokkina ja vaikka mitä. Ja siinä kasvuankin itse asiassa sen parissa. Ja kävin armeijassa, tulin takaisin ja päädyin sitten niin kuin hyvin moneen itäsuomalaisen mun ikäisen tavoin niin tuonne tehtaaseen töihin. Eli aloitettiin Perlokselta ja sitten mä siirryin sieltä sitten Punamustalle. Olin siellä sitten vähän painohommissa ja tehtiin tuotantoapulaisen juttuja ja kaikkea. Ja sitä kautta sitten mietin siellä ollessani, että ei tämä esimies niin kuin työskentely, mitä mä näin siellä, niin on mitään hirmu monimutkaista, eikä periaatteessa tämä niinku mikään muukaan tässä, että kaikki kiinnosti jo siihen aikaan paljon. Mä arvelin, että lähdetään ammattikorkeakouluun katselemaan, että jospa sieltä löytyisi vaikka jonkunnäköinen kipinä, tiedän mihin sitten. Ja lähdin sitten konepuolelle opiskelemaan ja sieltä kautta sitten toki niin kuin sanoinkin töihin. Ja kerkisin olla siinä tosiaan Fodescolla tuossa Lehmossa vuoden ajan. Ja siellä oli tämmöinen työkaluosasto, missä valmistettiin lastuevia työkaluja tänne Joensuuhun ja muualle Suomeen sitten teollisuuteen. Ja katoin sitä, että se oli, mun mielestä se oli business ja se oli hyvä sellainen. Ja mä nykyisille omistajille sitten esittelin sitä, että mitäs jos Juha tehtäisi tästä ihan oikea liiketoiminta, ostaisi vähän koneita ja työntekijöitä palkattaisiin ja ruvettaisiin sitten pyörittelemään sitä. Ja siihen aikaan tosiaan Juha oli sitten vähän eri mieltä siitä, laskelmien kautta se näytti kannattavalta, mutta hän oli sitä mieltä, että se ei pidetä se omaa tuotantoa tukevana toimintana, se ei ole business. No, mä sanon näin, että 11 vuotta myöhemmin mä uskallan jo väittää väärin, että me hipotellaan sitä miljoonan euron liikevaihtorajaa siinä joka vuosi lähemmäs ja työllistetäänkin aika paljon jo porukkaa ja alueellinen vaikutuskin on ihan mittava, että me ostetaan aika paljon tavaraa täältä ja muualta, ja voi olla, sanotaan sillä hetkellä hyvin onnellinen, että päätin sitten sen hetken tehdä niin, että mä lähden sieltä ja perustan oman yrityksen. Ja tämä tapahtui 2012 tammikuussa. Silloin näki päivänvalonsa ProGrindin. Ja mä tosiaan pyörittelen sitä vieläkin siinä, ja se on nyt sitten 11 vuotta vanha lapsukainen mulle niin sanotusti. Ja mä on siis tykkään yrittämisestä. Se on mulle, sanotaanko, henki ja elämä, niin sanottu, se on aina ollut. Miksi mä tykkään siitä yrittämisestä? No, mä tykkään olla niin kuin yrittäjänä sen takia, koska mä ensinnäkin määrään tietysti itse itseäni ja mä nautin siitä ja tykkään siitä, kun mä saan työllistää ihmisiä. Mä tiedän, että ne rakentaa omaa elämäänsä sillä, että minä maksan niille palkkaa ja minun yritys maksaa niille palkkaa.
ja se mulle sitä tulee hyvä mieli siitä, että mä saan työllistää niitä, varsinkin niin kuin nuoria, jotka on, sanotaanko vaikka samanlaisen taipaleen alkutaivalle, ne tulee mulle kyselle töitä, ja mä saan ne työllistää, ja ne pääsee tekemään omaa juttuunsa paremmin ehkä jopa kuin minä. Se tuo mulle semmoista niin kuin hyvää fiilistä. Ja sitten tietysti varmaan jokainen, joka yritystä tai yritystoiminnassa mukana, tietää sen, että paras syyhän se, että mehän saadaan päättää kesälomasta meitä. Sen takia ihan suurin osa meissä on yrittäjiä. Mikä sai niin kuin lähteä sitten, että miksi? Niin kuin, miksi mä en jäänyt Fodescolle? Miksi mä en jäänyt vientimyyjän duuniin? Mulla oli ihan hyvä palkka. Mä tein kivaa työtä, sai puhua pari kieltä siinä ja tehdä ihan merkittäviäkin juttuja, hyviä hankintoja kaikkea. No, se oli just nämä samat periaatteelliset syyt. Siis mun mielestä, tämä ehkä kuulostaa vähän typerältä sanoa näin, mutta mun mielestä mä olin oikeassa suurimmassa osassa ja muut oli väärässä. Ja sitten kun se lähetti, se vasta-asettelu oli siinä niin voimakasta joka asiassa, niin mä ajattelin sitten, että entäs jos käy se asia, teen niin, että mä teen sen itse, niin mulla ei ole sitten niin kuin tavallaan kenen kanssa niin sanotusti väitellä sitä, onko se oikein vai väärin. Jotenkin sieltä se tuli se sitten semmoinen, että mä tykkäsin tehdä hirveästi asioita itse, päättää niistä ja tehdä ne loppuun. Ja mä oon luonteeltani ollut semmoinen, että se on mulle parasta, kun joku sanoo, että se ei onnistu, että sitä ei voi tehdä. Niin se on mulle parasta, koska mä tiedän, että se kyllä pystyy. Jos joku tässä maailmassa on jonkun asian tehnyt, niin sä voit kyllä tehdä se ihan varmasti itsekin. Ja se on osa syy, minkä takia tietysti mä tässä oon tällä hetkellä. Ja no, jos mennään näistä yrityksistä, käydään niitä vähän nopeasti läpi. Niin sanoin, sarjayrittäjänä, mulla on ollut ravintola, mulla on ollut grilli. Ensimmäinen grilli tehtiin tuossa, mikä koronaa ennen niin oli täysin kosketusvapaa. Se oli sillä tavalla, että ihminen voi tilata sieltä luukusta ruokansa ja saada se eteensä silleen, että se ei joudu ihmiskontaktiin ollenkaan. Se oli korona-aika ihan huippuidea ja se olisi ollut semmoinen huippuidea, mutta meillä oli tarkoitus tuohon Tokmanin pihalle se rakentaa. Ja viimeisessä vaiheessa niin siihen hyppäsi rusta rakennuksineen ja me jäätiin sitten Nallikalliolle, me jouttiin väärään paikkaan ja se tarina oli sitten siinä. Ja sanotaan näin, että se opetti taas hirmu paljon niin kuin ihmisistä asioista ja sopimisesta ja kaikesta muusta mulle, että kaikkea ei vaan voi sinisilmästi luottaa aina. Ja sitten meillä on tämä sijoitusyhtiö ja meidän ensimmäinen tavallaan, se perustettiin tuossa 4 vuotta takaperin, tämä TMI Invest. Ja ensimmäinen kultakivi, mikä meillä on, niin oli katonkin tuossa, joku veti jo sitä niin sanotusti kurkkuunsa, eli me oltiin starttaamassa Unison-koppeita. Oltiin siinä niin kuin alkusijoittajana ja niin tehtiin hyvää työtä ja jätkät osti meidät pois tuossa nyt sitten muistaakseni 1,5 vuotta takaperin. Eli se oli meidän ensimmäinen startuppi. Ja sitten ollaan muutamassa muussa yrittäjässä olla mukana ja aina tämmöisiä pieniä juttuja, jos joku haluaa pienemmässä mittakaavassa yritystä perustaa, niin me yleensäkin tullaan sitten jeesailemaan, jos mahdollista vaan on. Ja nyt sitten tämä yritys, mistä mä tuun tänään niin kuin teille kertoa, niin on Nordic Carbide, eli hänen tytäryhtiönsä ja meidän varmaan kaikkien paremmin tunteva Move On East. Eli firma, joka mobiilisovelluksen avulla vuokraa sähköpotkulautoja. Ja tämä oli 2021 vuonna perustettu yritys. Alun perin suunniteltu perustettu siihen, että me vuokrataan sähköpyöriä Joensuun alueella. Ja mietittiin, että saataisiko siihen sovellukseen jotenkin, niin kuin, tai saataisiko siihen jonkunnäköinen mobiilisovellus, millä niitä pyöriä pystyisi vuokrailemaan. Niitä ei tarvitsisi mistään käydä antaa tai muuta, tai ne voisi olla yhdessä paikassa, mutta jengi voisi niin kuin puhelimella niitä vuokrailla. Ja voisi ollakaan sitten siitä loikalla vähän eteenpäin ja taaksepäin, niin meillä oli yhtäkkiä täällä 60-70 potkulautaa Joensuun keskustassa, mitä vuokrailtiin, ja pyörät jäi varastoon. Ja siitä lähdettiin sitten viemään sitä eteenpäin, sitä vuokrausbisnestä, ja huomattiin, että se on oikeasti aika hyvää liiketoimintaa, helppoa. Ja pyörätkin on siinä ollut mukana, mutta ei tällä samalla systeemillä. Meillä on tällä hetkellä vähän yli 25 sähköpyörää itse asiassa, joista suurin osa on tällä hetkellä tuolla Kontiolahti Outdoorilla vuokrattavana. Niitä voi sieltä vuokrailla käyvän maastossa polkea sitten. Ja, viime vuoden 60-70 potkulautaa on nyt tänä vuonna kasvanut sitten 750 potkulautaan. Me toimitaan 6 paikkakunnalla. Ja hyvä muistisena jopa lunttaan tästä, että paikkakunnat on Porvoo, Forssa, Iisalmi, Kajaani, Kemi ja Varkaus. Ja tosiaan investoitu ollaan suurin piirtein tänä vuonna seuraava investointi mukaan lukien noin 500 000 euroa potkulautoihin. Ja kasvu jatkuu hyvin monella paikkakunnalla ensi vuonna sitten
lisäyksenä suurin piirtein 3 tai 4 kaupunkia toivon mukaan. Eli meidän yritys on sinänsä erikoisempi verrattuna näihin muihin yrityksiin, koska me ei niin sanotusti pyritä näihin isoihin kaupunkiin lähteä kenenkään kanssa kilpailemaan siinä. Vaan me mennään niihin pienempiin kaupunkeihin, jotka meidän mukaan me täyttää meidän portfoliossa olevat pienet kriteerit, ja sinne me tehdään se, koska meidän pienellä niin sanotusti olemattomalla infralla me pystytään rakentamaan sitä hyvää liiketoimintaa. Kuten nämä pienet kaupungit on ihan hyvin osoittanut. Nordic Carbide tänä vuonna tulee olemaan noin 500 000 euron liikevaihdolla. Me työllistettiin tänä vuonna noin 17 nuorta osa-aikaisesti ja 3 kappaletta vakituisia. Ja ensi vuonna meillä tulee oma huolto-osasto tähän Joensuun. Me vaaditaan isommat toimitilat, me työllistetään 3 kappaletta huoltomiehiä vielä lisää. Ja liikevaihtotavoite on asetettu vaatimattomasti 1,2 miljoonaan, joka on hyvin todennäköistä tällä kalustolla, mitä me tällä hetkellä omistetaan. Ja siitä, mitä ensi vuonna sitten tehdään, vähän lehtiin annettiinkin tuossa, musta kirjoitettiin erittäin hieno lehtileike, jos joku on sattunut lukemaan sen, niin annettiinkin lehtiin tämmöinen pieni ilmoitus, että perustetaan myöskin tämmöinen äänentoistoalan yritys, joka keskittyy sitten erilaisten ajoneuvojen äänentoistoihin ja niiden parantamiseen. Ja samaan aikaan Nordic Carbide muuttuu konserniksi, jonka alapuolelle tulee 2 muutakin yritystä tämän äänentoistoalan yrityksen lisäksi. Ja niistä sitten varmaan lueskellaan vuodenvaihteessa tuosta lehdestä, että ikävä kun ei päästä nyt niitä sitten sen enempää porautumaan niin. Mutta joka tapauksessa sanotaanko, että se yrittämisestä ja näistä yrityksistä, niin mitä itse olen ainakin oppinut, niin se, että kun lähtee matalalla kynnyksellä liikenteeseen ja asettaa sen tavoitteen sinne jonnekin hyvin korkealle, ja sitten kun miettii sen, että siinä välillä mitä tapahtuu, niin sitä vaan ei pitää sen päämäärän koko ajan kirkkaana ja menee vaan sitä kohti, niin jossain vaiheessa huomaat, että sä tulet kyllä olemaan siellä, minne sä oot sen tavoitteen asettanut. Ainakin itse olen. Ja mä sanoinkin, että silloin joskus, kun mietin yrittäjyyttä ja mietin, että olisi kiva, kun olisi oma yritys, ja mun päämäärä oli se, että mä saan tulla maanantaina siihen kellon aikaan töihin, kun mä haluan. Onko se sitten 8 vai onko se sitten ilta 8. Se oli mun ensimmäinen tavoite. Ja siihen kuitenkin piti aika paljon rakentaa, niin kun se kuulostaa helpolta, koska tokihan saat tulla, mutta miettien näin, että sun pitää myöskin tehdä vähän rahaa, että saat laskun maksettua ja kaikki. Ja sitten kun se 6-7 vuoden kintareilla onnistui se, että mä saan päättää itsestäni omista työajoistani ja työstäni ja muusta. Mulla on siellä alapuolella ihmisiä, jotka tekee niin kun onneksi suurimman osan minun töistä. Niin. Tämä oli mulle semmoinen tilanne, mikä niin kun tavallaan vapautti ja se antoi mulle semmoisen tunteen, että mä oikeasti osaan. Mä oon niin kun yrittäjänä onnistunut ja se on mun mielestä niin kun hyvä asia, että mulla on siellä ihmisiä, joita mä saan, millä mä saan maksaa palkkaa ja mä maksan veroja, ihan kivoja summia ja mulla on kaikkea kivaa asiat on ilmeisesti, sanotaanko, helkati hyvin. Yrittämisestä sen verran, että toivottavasti jostain teistä saadaan vielä toinen tämmöinen samanlainen jatkaja ja joka vähän isompana vielä monistaan on yritykset tänne, varsinkin tänne Itä-Suomen alueelle. Ja aina saa, jos ikinä tulee mieleen jonkunnäköisiä kysyttävää tai jotain muuta vastaavaa yritystoiminnasta, niin aina saa yhteyttä ottaa. Mä tykkään siitä, mä oon jeesannut aika montaa ihmistä muutenkin aloittelemaan omia yrityksiä. Niin tykkään erittäin paljon, saa vaan jeesata jotain. Olisiko se lyhykäisyydessään ja ytimäkköisyydessään siinä? Ja jos teillä on oikeasti kysyttävää, niin kysykää nyt, mä mielelläni kerron. Olipa se sitten yrittäjyyttä tai yritystä koskevaa. Joo, kiitoksia puheesta. Tässä on ollut mieletöntä itse ainakin nähnyt, kun mä itse asun täällä Joensuussa nyt 2 vuotta ollut, niin mäkin olen muutamat Move on East-potkulaudat ottanut alle ja hyvin on toiminut. Onko täällä kenties porukka käsiä ylös, oletteko tekin käyttänyt näitä Move on East-potkulautoja? Joo, on. Eli tuttu tuote, eli olet tehnyt oikein. Oli mielenkiintoista myös tuossa, että toit esille, että sen sijaan, että lähtee, sulla on varmasti näitä kilpailevia yrityksiä on ollut, mutta sä toit jo esille, että niin kuin päätit ottaa semmoisen tietyn alueen, minne sä viet sitä sun bisnestä, että ei lähdetä niin sanotusti sinne isommalle merelle, vaan edetään niin kuin semmoinen itselle hyvä lampi, jos voisi sanoa, että oliko tämä hyvä ratkaisu sille, että huomasiko sen heti, että kannatti vai miten semmoiseen niin kuin päädyttiin silloin?
No joo, kyllä se oli itse asiassa juuri näin, että me tehtiin semmoinen johtopäätös siitä, silloin kun Tier päätti tänne Joensuuhun tulla ja huomattiin sitten, että meillä nyt ei ole ehkä ihan sama repertuaari kuin kyseisellä yrityksellä niin kun, ja pääoma ja muu semmoinen, joka mahdollistaa. Niin siinä vaiheessa tehtiin sellainen niin sanotusti tutkimus vähän, että mitäs jos me mentäisiin sinne alueelle, missä muut ei ole, ja hämmennettäisiin sitten siellä sen sijaan, kun lähettäisiin niihin. Jos ajatellaan näin päin, että mietitään Joensuuta 63 000 ihmistä ja 2 toimijaa, ja sitten mietitään vaikka tuolta otetaan joku Iisalmi, mikä on siis 20 000 plus asukasta, ei yhtään toimijaa siellä. Niin se pitää niinku aika pitkälle laskea, miettiä, kartoittaa vähän sitä, että niinku, et onko se järkevää vai eikö se ole järkevää. Ja meille se niinku laskelmat osoitti, että se pitäisi olla järkevää, ja me lähdettiin se kokeilemaan. Ja kyllä mä voin kertoa, että kyllä se on kannattavaa. Se vaatii vain tiettyjä sopeutuksia ja muutoksia tietysti yritysrakenteeseen, mutta kyllä siitä on niinku kannattavaa saa. Joo. Mites oot sarjayrittäjyysuraa jo pitänyt yllä, mutta niinku, näetkö, että sä tulevaisuudessakin niin jatkat samalla linjalla, että jos tämäkin yritys tulee, oletko mahdollisesti avoin, että jos tulee uusi yritysideoita, niin onko sama into vielä, että haluat lähteä rakentamaan uutta bisnestä, vai minkälaiset tulevaisuuden näkymät sulla mahdollisesti on? Joo, siis aina lähden, kun on mahdollista, niin lähdetään, mutta sen verran on oppinut tietysti, että nyt en ruuvaa enää ruuveja seinään niin sanotusti, eli mä oon normaalisti rakentanut ne 0-100 aina itse hyvin pitkältikin, että saadaan niin sanotusti niin kuin pienellä sykkeellä liikenteeseen, mutta se mitä nyt on oppinut, niin on siinä, että ota hyvä toimiva porukka mukaan siihen ja jaa ne kaikki työtehtävät ja tehkää ne keskenään, niin se on paljon parempi ja helpompi tie sulle. Eli uusia vinkkejä on siinä tullut. joo, kyllä se näin kannattaa tehdä, että sitä, jos liian paljon yrittää vaan itse, niin et sä niin kuin kaikkea osaa sen huomata, ja minäkin olen huomannut sen jopa, että ei sitä ihan kaikkea osaa. Joo, no mitä aiot kuitenkin pitää mahdollisesti matkassa mukana? Että sulla on se intohimo tähän, mutta niin kuin mikä ylläpitää sellaista sulla? No se ehkä se on, sanotaanko näin, että se on se tavallaan se onnistumisen niin kuin fiilis, sehän on se paras, mikä niin kuin periaatteessa ruokkii. Mutta sitten siellä on hyvä, kun siellä on joukossa myöskin semmoisia, mitkä niin kuin sä oot antanut sille aika paljon eforttia ja muuta, ja se menee sitten niin kuin tavallaan mönkään ja metsään se. Niin sä sieltä niin kuin tavallaan saat myöskin ammennettua sitä voimaa niin kuin siihen, että mitä sä teet paremmin seuraavaan sitten. Ja se on mulla semmoinen, että mä tykkään oppia kans hirveästi, että niin kuin, tämähän on tietysti elämähän oppimiskäyrä, niin kuin sanotaan, mutta se, että yrittäjyyskin on siinä mielessä, että mä en ole kuitenkaan vielä ihan kauhean ikäloppu versus nämä muut kaikki. Sillä tavalla, että mulla on vielä niin kuin aika paljon opittavaa kaikesta, yrittäjyydestä, elämästä, kaikesta tämmöistä näin, niin kaikki nämä kouluttaa niin kuin, ja sieltä sä ammennat ja imet sitä taitoa ja mä pääsen koko ajan paremmaksi ja koko ajan tulee isompia juttuja ja parempia juttuja ja niistä mä saan niin kuin semmoista draivia mennä eteenpäin. Ehdottomasti ja joka kerta kun tulee niin kuin tehty jo tämmöinen uusi yritys jossakin, niin se on hyvä, että sitten edellisestä jää semmoiset tietynlaiset opit ja sä kehityt siinä koko ajan, niin mä ymmärrän tuon kehittymisyys siinä. Se on juuri näin. Onko mahdollisesti yleisöllä kysyttävää Mikalle? Joo. On joo, se on 16-35 on niin kuin periaatteessa, se kulkee vähän haitarissa ja se vähän vaihtelee. Koulujen alut vaikuttaa aika paljon asioihin, mutta joo, näin se menee. No se menee oikeastaan siihen asti, kunnes ensimmäisen kerran rupeaa pakkasta tulemaan, tiet muuttuu liukkaaksi, niin sen jälkeen lopetetaan. Et sinänsä laudan teknologiahan mahdollistaisi pitemmällekin menemisen, että esimerkiksi Tierihän käyttää etelässä niin koko vuoden. Tampereella taitaa olla koko vuoden. Joensuussakin itse asiassa lämmitetty katu, niin voisin tuossa ruuvailla edestakaisin vaikka yhden kadun vartta. mutta se on sillä tavalla, että te ajatte ja kaadutte ensimmäisen kerran, niin se, että kenen vika se sitten oikeasti on, niin mä en halua ainakaan lähteä selvittämään sitä, niin on paljon helpompaa kuin pistää laudat varastoon ja lähteä ensi vuotta sitten miettimään uudelleen.
ne enää me kaivellaan sisään. Ei kun totta kai. Meillä on nyt niin kuin tämmöinen hauska knoppitieto itse asiassa. Tuli mulle yllätyksenä, että niin kuin, ajatellaan, että 750 lautahan se on aika paljon, mutta se on aika vähän niin kuin siihen, että Tierillä on täällä suurin piirtein saman verran. Mutta niin kuin meille se on sillä tavalla aika paljon, että nyt puhutaan siitä, että me aloitetaan huhtikuussa seuraavan kerran kausi. Ja siihen väliin mahtuu kuitenkin aika monta päivää, kun lähdetään tästä laskemaan, että me lopetettaisiin nyt vaikka, sanotaanko, että lokakuun viimeinen päivä lyhyen nuppi ja lähdetään roudataan meidän laudat, niin se, että me tilataan ne laudat meille tänne niin kuin vaikka Joensuun kerralle, me ruvetaan purkaa niitä, niin miettikää sitä, että se yhden laudan niin kuin vieminen sinne halliin kestää vaikka 5 minuuttia. Te olette varmaan parempia matematiikassa kuin minä, mutta kun kerrotte sen esimerkiksi 750 sen 5 minuuttia, sitten kun sitä vaihdetaan rengas, se kestää 10 minuuttia, sitten kun sitä vaihdetaan semmoinen holkkiosa, se kestää 15 minuuttia, lähdetään laskemaan, niin 3-4 työntekijälle, niin yhtäkkiä se huhtikuun targetti niin saattaakin olla liian lähellä, että me ei välttämättä edes kerii. Sinänsä niin kuin mielenkiintoista seurata noiden isompien toimintaa siinä, että jos siellä on 15 000 lautaa ja sitten lähdetään tekemään tätä samaa, niin siellä on aikamoinen porukka vääntämässä ja miettikää sitä, että miten tämän saa kannattavaksi vielä siinä, että meillä on 6 kuukautta Suomessa, 5 hyvää kuukautta, 1 vähän huonompi. Missä me pitää tehdä koko vuoden rahat, että me pystytään sitten ensi vuosi aloittamaan taas. Kaikki meidän laudat käy nyt huollon, ne labeloidaan uudestaan, ne brändätään täysin. Kaikki pitää maksaa, rakentaa uudelleen ja jengi tekee töitä siellä ja siis niin me työllistetään vaan niitä. Kiitos. Onko mielessä muita kysymyksiä? Joo, eli sinunkin kanssa, niin Mika varmasti tässä esityksen jälkeen niin pääsee varmasti jututta. Eli jos tulee vielä mieleen, niin vetäskää häntä hihasta. Kyllä. Mutta rohkeasti vaan. Iso kiitos sulle esityksestä. Eiköhän antaa aplodit. Kiitos Mika. Kiitos.